No niin, tervepä vaan. Se olisi tällä kertaa teemana Faster, Harder, Scooter. Ja se on tässä näin. Ja nyt sitten meinaan huoltaa ton variaattorin tästä. En ole ikinä tehnyt sitä ja taas teen. Eli katsotaan kuinka käy. Mutta otetaanpas parempi ergonomia ensin, niin mä kerron lisää. Se voisi olla siinä. Joo, eli mulla on oikeastaan 2 syytä, minkä takia mä tuota variaattoria haluan nyt lähteä aukomaan. Ja ensimmäinen on ihan vaan se, että täällä on nyt tullut 10 000 kilsaa täyteen justiinsa ja katsoin tuolta huoltokirjasta, että siinä kohtaa se remmi olisi hyvä vaihtaa. Niin joo, perusteltua siis tehdä senkin takia. Mutta toinen syy on sitten se, minkä takia tämä asia nousi varsinaisesti esiin. Eli tytär on vähän moittinut, että ylämäestä tämä lähtee vähän laiskasti liikkeelle ja muutenkin 2 päällä lähtee vähän laiskasti liikkeelle, että joo, pelaa sitten kun vauhtiin pääsee niin ihan ok, mutta jotenkin se ei oikein se veto meinaa kunnolla sieltä lähtee päälle, niin kävin itsekin kokeilemassa ja totesin, että joo, kyllä kun sitä pienestä ylämäestä lähden, niin ensin ei oikein meinaa tapahtua ja sitten se vähän lähtee sillä pienellä nyppäyksellä, niin vähän tuli sellainen ajatus, että voisiko se olla tuolta variaattorista nyt sitten kiinni, että ei se oikein tuntunut siltä, että se olisi koneesta kiinni, että kone kyllä ottaa kierroksia ihan hyvin ja näin, mutta jotenkin se voimansiirrosta mun mielestä tuntuisi, että se tulee, niin en tiedä. Jotenkin tuli mieleen, että voisiko se olla sitten tuolla variaattorissa se ongelma, niin avataan toi koppa ja katsotaan miltä se näyttää. Tässä nyt on mulla tämä uusi remmi, niin koitetaan lykätä tämä sinne paikallensa, jos kaikki menee hyvin. Otin mä myöskin nämä rullat sitten, että jos sattuu, että ne olisi kulunut ne vanhat, niin vaihdetaan nyt nekin. Toivottavasti nämä on suurin piirtein saman painoisesti. Nämä oli 5,7 grammaa. Ja jos kaikki menee oikein auvoisasti, niin sitten mulla on täällä vielä tulppakin, niin voisi senkin vaihtaa, kun sitä ei tullut vaihdettua silloin viimeksi, kun on tätä huoltanut viime vuonna. No niin, tällaiselta tämä näyttää, eli se variaattorin koppa ilmeisesti on tämä näin. Tuossa on 1 rulla ja tuolla toinen, ja kattelin tästä, että tuo pitää varmasti ottaa pois, tämä manuaalikäynnistin tuosta, ja sitten lisäksi sen verran oli onnistuttu kiusaa tekemään, että tuolla 1 pultti on tuolla piilossa, eli pitää ottaa tämä ilmanputsarin koppa tuosta ensin pois, niin kai se pitää nyt siitä sitten aloittaa. Mä en enää muista, että kuinka tämä oli, pitikö tämä avata, että sen saa siitä pois, mutta varmaan näin mä olettaisin. Tämä oli mun mielestä jotenkin sekava laittaa paikalleen, että se ei ollut jotenkin aivan sillä on helppo saada linjahalta. Kai se avaaminen on helppoa. Noin. Joo, tämä sitten niin. Tuohan on löysällä tuo pultti tuolta. Onko se unohtunut viimeksi kiristää tuo yksi? No joo, mutta muuta ei tarvitse ottaakaan irti muuta kuin tuo kansi näköjään. Sitten tuohon pääsee tuohon pulttiin jo kiinni. Kiristetään nyt tuo löysä tuolta ensin. Noin. Paljon parempi. Otetaan sitten tuo. Ei mun työkalu mahduttu. Vai oliko se 10? Sehän taisi ollakin 10. Vähän oli huonossa kulmassa, mutta kyllä se siitä lähti. Uus nyt sieltä. Pitäisikö tuohon nyt panna joku väliin meisseli? Onpa lujas. Ei se nyt kaukana enää ole, mutta ei vieläkään meinaa. Nyt lähtee. No, ei kaantunut sen tässä koko mopo. Jep. Sitten autaan tuo koppa. Oliko ne mennyt kasia vai onko ne vielä pienempiä? Kyllä ne kasia on. Mutta nehän on lujas. Onko tuonnekin pantu 1 jemmahan? No hyvin. Ei meinaa päästä käsiksi. Tuonnehan pitää ottaa joku spesiaali työkalu. No, katsotaan mikä tuonne mahtuisi. Tää on varmaan liian pitkä tää räikkä tonne. Se melkein mahtuu. Ai se lähtee. No joo, se on pois sieltä välistä, mutta vähän jäi tuonne pyörimään se. No niin, katsotaan. Tuo jo tuolta tulos. Onko nyt varmasti kaikki auki? Ei, tuolla on vielä 1. Olisiko nyt? No sitten on kyllä vielä tuo, vitsi kun tuokin on edes tuossa. Millään viittisi purkaa tästä kaikkea. No, katsotaan. Tuolla on joku tuollainen. Se on joku anturi, mutta nyt. Jaha, tuo tuli nyt niinku tuolla lailla tuolta.
Okei. Tämä on niin kuin joku tällainen anturi tuolla tosiaan, niin se pitää nyt melkein ottaa saman tien pois, koska tämä koppa ei muuten oikein mene mihinkään. Tuo oli vähän lujas. Mitenkä tuokin on noin lujas? Ok. Tämä näyttää nyt tällaiselta, eli kyllä siellä nyt on tuollaista kummitöhnää jonkun verran. Ei nyt aivan niin paljon, että kauheasti rapisis näin kuin heiluttaa, mutta on siellä jonkin verran. Että kyllä mä tätä vähän harjaan varmaan puhtaammaksi. Tämä, mitä mä en irrottanut, niin tuo ei ollutkaan tuon pitemmälle menevä letku tämä, vaan tää oli vaan ilmansuodatin kiinni jonkinmoinen täällä, niin tuonkin kai voisi avata ja putsata varmaan sitten tuosta. Missäs kunnossa tämä tiiviste on? No kai se on vielä ihan ok, paitsi tuolta, mistä se on vähän poikki. Uutta tiivistettä en oo hommannut, joten tällä on mentävä. Otas se nyt pois sieltä. Melkein helpompi ottaa nuo mukana nuo ohjurit. No, vähän tästä rapajaa tällaista kumia. Mutta otetaan tuo tuosta auki. Tästä mä opiskelin sen verran, että pulttipyssyllä tän ilmeisesti saa. Voi myöskin saada kierteet pilalle, mutta yritetään niin, ettei menisi. Mulla ei ole sitä lukitustyökalua tänne, millä tän saisi lukittua ja sitten väärättyä jollakin räikällä. No, otin tuolla kakkosteholla vaan, niin se lähti sille ihan hyvin. Tuossa on tollanen prikka ja tässä ei ole tämän kummempaa. Onko tämä niinku tuuletusta varten nämä rivat täällä ehkä, jos pitäisi veikata. Mutta nyt toi remmi kai tulee täältä sitten pois. Näin. Se oli tuolla niinku kauimmaisessa raos niinku täällä. Ja. No kyllä tämä vähän huono jo on. Tämä nimittäin kun tätä kääntelyä tällä lailla, niin se on tuolta väleistä aika lailla jo tuolla niin kuin mennyt huonoksi. En tiedä, onko tämä kuinka haitallista sitten lopulta, mutta näkee, että on se kuitenkin kärsinyt. Joo, eli kun tämä oli täällä näin, niin tämä on se niin kuin toinen pinta, mihinkä tämä hihna ottaa kiinni. Täältä näin. Oho, se on näiden kahden tällaisen rullan välissä, ja tämähän on tällainen niin kuin vino sillä lailla, että se pääsee tässä niin kuin nousemaan ja laskemaan sitten se, kun nämä liikkuu tässä suunnassa. Välitys pystyy muuttumaan. Mutta sitten täällä on tämä toinen. Olisiko ne rullat sitten täällä? Näköjään kun yksi jo lenti sieltä. Katsotaan toi. Jaha. Niin, kaikki hajoaa. Siis tää holkki oli niinku täällä, tuolla välissä. Ja sitten täältä nyt kaikki vähän lähti jo liikkeelle, mutta katsotaan nyt. Ensinnä pannahan tuo nyt tuonne takaisin, eli tässä oli 3 tuollaista. Sitten ne rullat on täällä omassa pesässänsä. Meinasin ottaa vähän liian vähän tavaraa tuossa pois, niin ne lähti sieltä liikkeelle. Tuo tausta meinasi jäädä paikallensa. Ne on siis tällä lailla täällä. Ne pääsee tuolla liikkumaan sitten. Ja kyllä näissä nyt on kulmaa nyt kun näitä katsoo. En tiedä miten merkityksellistä se on, mutta minäpä näytän. Eli tässä kun katsotaan, niin tämä pitäisi olla täysin pyöreä, niin on se nyt vähän jotakin niin kuin sattunut, mutta ei se nyt sillä tästä vielä niin kuin näy. Mutta tuossa pinnassa kuitenkin näkyy, että tuossakin aivan selkeästi on tuollainen tasaisempi kohta. Tossa noin. Mutta en tiedä mikä on merkitys, mutta ehkä sillä voi pieni merkitys olla.
Okei, vähän karutyyli vaan jarrukliinetulla ruiskutella tänne, mutta sillä nyt näyttäisi aika hyvin täältä kuitenkin irtoavan tätä töhnää. Noniin, se on aika siisti. Pitäisikö tuotakin vähän putsata? Ehkä. Ainakaan takeltele sitten ne rullat siellä. Putsasin tämän täältä sisältä tosiaan. Tätä ulkopuolta kun mä katson, niin siinä pikkasen tuntuu sellainen rappu tässä kohtaa, että kuuluukohan siinä oikeasti olla sellaista, että tuohan voisi olla myös semmoinen, mihinkä se niin kuin aluksi tavallaan se hihna vähän tahmaa sitten. Ja Hans, oli siinä tullut vähän muistikortti täyteen, niin otetaan jotain juttuja uusiksi. Eli täällä mulla on nämä uudet rullat paikallansa. Sitten mä putsasin tätä jonkin verran ja lykkäsin ne tuonne paikallensa. Kyllä ne siellä, no ei sitä oikein lentää pitkin joka paikka, jos mä tässä heiluttelen sitä, mutta siellä ne on ja liikkuu ihan hyvin. Mä putsasin sieltä niitä töhnää pois, mitä siinä oli kertynyt, jos nyt pääsi vähän paremmin siellä sitten liikkumaan. Mutta se, mitä mä huomasin tässä toisella puolella tätä rullaa, eli täällä, niin tässä oli semmoinen ihan selvä ura, joka näkyy edelleen, mutta tosiaan se näytti vähän erilaiselta tuossa hetki sitten. Mä tein nimittäin semmoisen, että mä otin tuosta 800 hiomapaperia ja hioin tätä vähän, että jos sitä saisi tuota pykälää pienemmäksi, mutta kyllä se siinä aika selvänä näkyy edelleen, mutta voi olla, että se on vähän nyt sillä pyöristynyt, että se ei niin herkästi tarraa tuohon kiinni, mutta voisiko tuo olla kenties myös yksi semmoinen juttu, mikä vaikuttaa siihen, että jos se hihna tykkää jäädä tuohon kohtaan vähän niin kuin kiinni tavallaan, että se ei pääse niin herkästi siitä nousemaan, niin no en tiedä, sanokaa te, jotka tiedätte, mutta vähän tuli semmoinen olo, että jos mä ja kun mä nyt laitan tämän takaisin, niin jos edelleen on vähän tuollaista samanlaista ongelmantynkää, niin sitten varmaan voisi olla hyvä idea ensi kesäksi vaihtaa tää rullakin. No, koitetaan nyt kasata nämä takaisin paikoilleensa ja tänne tosiaan tuli tämä holkki tänne väliin. Onko sielläkin vähän jotenkin töhnää? No joo, ne lähti sieltä. Tuonne ja vähän mä tästäkin sipaasin sitten vain pikkuisen hioon tuosta pois samalla lailla tämänkin pinnasta, että se vähän tasottu siitä. Niin otetaan lähikuva. Ne rullat on edelleen siellä tallessa ja tuo koppa siihen päälle, nuo ja sitten se lensikin jo se holkki sieltä välistä, siinä välissä pannaan se takaisin, se menisi niin kuin tuonne. Sitten pidetään kiinni, ettei tuo leviä tuolta tuo taustasydämi ja syötetään se tuonne. Noin, menikö se nyt riittävän syvälle? Ei se ainakaan syvemmälle mene, niin eikö se silloin ole riittävän syvällä? Pitäisikö tuohon panna sitten se uusi remmi seuraavana? Eli tämä uitetaan niin kuin tuonne. No, eikö se mene tuosta, kun vähän tuolla pyöräyttää. Noin. Ja sitten se pitäisi saada vielä tuolta niin kuin tuolta. No. Puristetaan tuota. Vähän kun vielä saisi. Riittävän lujaa kun puristi tuosta remmistä, niin se sen verran tuolta avautuu, että sitten sai tuonne paikallensa. Hyvä. Sitten se oli vissiin tämä seuraavaksi. Olisiko siihen jotenkin ja putsataan täältäkin tätä tomua välistä pois. Nuo ja olisiko tuo sitten ollut tuohon ja tuo tuonne. Ja sitten mutteri päälle. Olisikohan se nyt siinä? Kyllä mä uskon. Tässähän on niinku startti tavallaan tässä näin. Tai on siellä oikeastikin. Tuolta se pukkaa tämän sitten tuohon kehälle ja tuosta starttailee. Sitten vaan loput kasaan siitä taas. No niin, vähin se alkaa koppa siinä kasaantumaan.
putsasin tämän kopantin sieltä sisäpuolelta kyllä ja nyt täällä on sitten pikkuhiljaa menossa pulti kiinni ja tuonne piti panna se sellainen johtopidike tuonne väliin ja tuohon tuollaiset ja sillä lailla ja kiristellään nämä nyt tästä ensin alta pois ja no, olisikohan se nyt hyvä kokeilla ennen kuin kasataan enempää, että tietää vähän, että joko räjähtää vai ei. Tuolla on tilaa pyöriä. Kokeillaan. Kyllä se vaikutti ihan lupaavalta, että pyörä pyörii kun kahvasta kääntää. No kun tämä tuntuu, että tämä ehkä saattoi tähän asti jopa onnistua, niin koitetaan vaihtaa se tulppa sitten vielä, niin mä pudotan tätä pikkusen alaspäin. Tää on aika hidasta. Siitä ei muuta kuin mäjäytetään tuo auki ja avataan sieltä muutama pultti. Mä oletan, että täältä se tulpanvaihto tapahtuu, koska täällä se moottori ainakin on. Tämä typerä bensatankin korkki, joka on tosi tiukka ja huonosti menee jengoille. Otetaan sekin pois. Katsokaa nyt, kun tämä on huono. Voin kuvitella, kuinka nuorisoa ärsyttää tankata tätä. Tämä on aivan joke tämä korkki. Nyt se meni. No niin, siellä olisi jonkinlainen moottori vissiin täällä. Missä se meidän tulppa nyt sitten on? Se on jossain käyvä eri paikassa kuin täällä. Otinko mä ihan turhaan tuon kopan irti? Onko se muka tuo kaasarin alla piilos? Tuollahan se on. No niin, nyt löytyy. Tuon teitä vähän lähemmäs. Ei sinne oikein mistään kulmasta näe mitään. Niin kuin kameralla. Se on täällä. Eli tuolta lähti tuo hattu pois. Sitten pitäisi saada joku työkalu tuonne vielä. Kai siinä kun vaan saa jonkun mahtumaan. Oo, tuosta pääsi käsiksi. Jokohan se tulisi sieltä. Ja jos toi sotku nyt tosiaan tuli varmaan tästä mun hyylysystä vaan, mutta noin muuten niin ihan jees. Tässä olisi vähän niin kuin se uusi nyt sinne sitten tilalle. Ei sinne edelleenkään mitään näe, mutta mä koitan sen täältä tuolla hylsyllä sinne pyöritellä vain. En mäkään tänne yhtään mitään näe, mutta näppi tuntumalla vain pyöritellään. Olisiko se siinä? Mä olin vähän tuonne vekkulipaikka, mutta ei se nyt niin mahdoton ollut sinne vaihtaa kuitenkaan. Se on siellä. Nyt on sitten vissiin vähän niin kuin koeajo enää jäljellä, niin otetaan se seuraavaksi. Mitäs tää nyt mulle sanoo tää mittari? 4,5. Nyt alkaa vähän niinku vastustelemaan. Olevinaan ehkä joku sellainen 4,7 mulla tuli mittarinopeutta äsken. Muista se on aika sama mitä se on ennenkin. Mutta otetaan tästä ylämäki. Tässä on hyvä mäki vähän testata tätä mäkilähtöä. No niin. No, en tiedä. Vähän sais niinku nousta ylemmille kierroksille olevana tuossa, että jotenkin vähän matalilla yrittää tuosta, että mutta ei se nyt mitään ruvennut nykimähän, mutta olen puolilaiska. Katsotaan se nopeus vielä. Mitä tämä nyt täällä hiekkatiellä ottaa. Te ette nyt sitä näe, mutta
Kyllä se näyttäisi tuohon 4748 stoppaavan. Siinä se pysyy. No, ei ole ainakaan hidastunut siitä, mitä tämä oli. En tiedä, mitä tuossa todellista nopeutta mahtaa olla, mutta jotakin tuollaista kuitenkin. Mutta kyllähän tällä on mukavaa päästellä, ei siinä mitään. Ja ei ainakaan tunnu mitään suurempia ongelmia nyt tässä käytöksessä. Että aivan hyvin pelaa. Että se suurin oli, että olisi mennyt kovin paljon huonommaksi kuin mitä oli, niin se on selätetty. Ihan tosi kuovia tuossa aivan tien vieressä pellolla. Sen verran täryyttää, että tahtoo nämä mun kamerat vähän elää omaa elämäänsä. Mutta jos tästä nyt jonkun pienenkin klipin saa, niin on sekin jotakin. Ei muuta kuin rannen nurin tuosta ja joo. Se on paha, kun nämä autot niin hidastaa tätä mopoilua, kun tätä voimaa olisi niin valtavasti, että pitäisi jatkuvasti näitä autoja ohitella. Ei ku. Tuo ei kyllä tuommoinen etukamera. Se ei kyllä tarvitse pysyä tuossa. Se on varmaan jotakin lopettanut kuvaamisen muutenkin, ettei nyt sillä lailla väliä. Mutta joo, kyllä mopoilu on hauskaa hommaa. Kun tekis mieli sanoa, että tämä niinku jotenkin tasaisemmin niinku vetää. Mutta onkohan niin, että aavistuksen matalemmilla kierroksilla tämä nyt tekisi töitä, että olisiko ne rullat sitten ollut tosiaan aavistuksen? Onko ne sitten kevyemmät, jos ne niinku nostaa korkeammalle kierrokselle, vai kummiko päin se menee? No jep, ihan hyvin pelaa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Moro!